Alfa-kurssi on Englannissa 1990-luvulla kehitetty kurssi, joka houkuttelee ei-uskovia ja etsijöitä kirkkoon. Siinä käydään läpi kristinuskon keskeisiä kysymyksiä. Kuka Jeesus oli? Miksi hän kuoli? Miten ja miksi lukisin Raamattua? Mikä on pyhä henki? Minä sain olla yhden pienryhmän ohjaaja. Ja se oli hyvin antoisa kokemus. Kyllä aluksi vähän jännitti ja kyselin kovasti sitä mielessäni ja Jumalalta, että onko tämä minun tehtävä ja kykenenkö ja osaanko. Ja sitten joku viisas ihminen rohkasi ja sanoi, että kyllä Jumala auttaa ja minä sain vahvistusta, että sitä viisautta ja voimaa saa ja oikeat sanat löytyy. Ja se tosiaan oli antoisa myös ohjaajana itselle. Minkälainen oli kurssilla olleen kannalta kurssi? No kiitos. Kurssi oli kyllä oikein antoisa. Ja ihan ensimmäisenä kun mietin, että mitä se antoi, niin antoi hyviä ystäviä. Niiden kanssa oli todella helppo pohtia uskon asioita ja vähän arkisempiakin asioita. Ja sinne syntyi semmoinen luottamuksellinen avoin ilmapiiri, joka oikeastaan ihan hämmästytti. Että jokainen sai kertoa, mitä mieltä oli asioista ja kukaan ei halunnut olla semmoinen päällepäismäri tai eikä syntynyt mitään jännitteitä, vaan yhdessä ihan pohdittiin ja jaettiin asioita. Ja sinä Johanna mainitsit sen luottamuksellisuuden, että se mitä sinä keskustellaan, niin niitä asioita ei lähdetä kertomaan ulkopuolisille ja toisille, että se on hyvin tärkeää. Ja toinen mitä sanoit, että meitä oli niin kuin monen ikäisiä ja erilaisia ihmisiä, niin se on kans minusta niin kuin semmoinen tärkeä juttu, että siinä arvostetaan ja kunnioitetaan toisia. Etenkin, että miten se sitten syntyykään siihen ryhmään, mutta että semmoinen avoin keskustelu on mahdollista erilaisten ihmisten kanssa, niin se on rikasta. Joo, kyllähän siinä ryhmän vetäjällä, siis pienryhmän vetäjällä on todella iso rooli, että miten saa syntymään sen luottamuksen ja toisaalta myös sen, että kaikki uskaltaa sanoa mielipiteitään. Että se oli kyllä jotain semmoista, voi melkein sanoa, että ennen kokematonta, että mikä yhteys siinä syntyy. Että se oli semmoinen ilon aihe. Niin, ehkä se avoimuus on yksi semmoinen perusperiaate kanssa, että niin kuin sekä ohjaaja että ryhmäläiset uskaltaa olla omana itsenään ja avoimesti tuoda omia ajatuksiaan, kysymyksiään, epäilyjään. Niin kuin, sehän on rikasta ja panee meidät kaikki miettimään ja pohtimaan asioita, elämän isoja kysymyksiä. Joo. Keskustelujen pohjana on luennot tai esitelmät, joita pitää meidän seurakuntamme mainiot pastorit. Ja myös kaksi esiintyjää on Loistosta.